Tässä on Amalia käännettävä tunikaliivi. Eli tämä on tämmöinen monikäyttöneule, jonka voi käyttää tunikana. Esimerkiksi näin. Tässä on tämmöinen paksumpi kaulus, jota voi pitää toivoa vaikka näin. Tai sitten sen voi laskea tämmöiseksi. Sitten tämä Amalia käännettävä tunikaliivi. Sitä voi käyttää liivinä. Jos sen pukee ylösalaisin päähän. Eli silloin tästä kauluksesta se kaulus tulee tähän vyötärön ympäri. Kädet tosta. Sitten tämä tunika-osa tulee isoksi kaulukseksi. Eli näin päin. Tätä voi käyttää tämmöisenä, jos haluaa. Iso kaulus. Tätä voi myös käyttää huppuna. Jos haluaa. Ja sitten sen voi myös asetella vaikka olkapäiden päälle. Sitä voi pitää vaikka tällä tavoin. Tai tällainen vinosti tai ihan miten haluaa.